Oikein mahtavaa päivää vaan kaikille. Tällä kertaa olisi vuorossa skootterin variaattoriin uuden hihnan vaihtaminen. Tässä on tosiaan tää mun pikkuvelen Onskan mopo, ja tää on tosiaan Suzuki Street Magic. Tämähän on siis niinku mopo, mutta tässä on skootterin moottori. Skootterissa on tosiaan variaattori tässä, mikä välittää sitten sen tehon tuolta kambiakselilta takarenkaalle. Siellä variaattorissa on tosiaan tällä hihna, mikä ajan ja kilometrien myötä kuluu, ja se täytyy vaihtaa säännöllisin väliajoin, että pysyy kaikki tehot tallella, ja jos ei hihna on liian kulunut, niin se voi kans katketa kesken ajon. Mutta pidemmittä puheitta aletaan hommiin. Elikkä tästä täytyy vaan ottaa tää variaattorin koppa irti. Ja tässä tapauksessa se on tommosella ristipääruuveilla kiinni. Olisiko niitä nyt joku 10 ruuvia siinä? Ruuvataan ne kaikki auki. Elikkä tässä tapauksessa nämä on ruuveilla kiinni, niin ruuvataan nämä kaikki täältä vaan irti. Jos on tällaisia ihan normaaleja ristipäitä, niin kannattaa katsoa tosi tarkasti, että on sopiva tämä kärki. Koska muuten niistä saattaa mennä kantaa aika huonoksi, niin kuin tuossa tapauksessa. Ja sitten siinä voi käydä niin, että niitä ei saakaan enää helposti auki. Ja esimerkiksi jos on tällaisia ruuveja, niin ne kannattaa kyllä vaihtaa asentaessa sitten pois. Elikkä ei nyt enää ikinä kannata pistää takaisin, että se on niin huonossa kunnossa. Ja näin ikään pyöritellään sieltä kaikki ruuvit vaan irti ja otetaan ne sen jälkeen talteen ja sieltä on tosiaan nyt kaikki pultit irti, mutta syystä tai toisesta tämä koppa on niinku todella tiukalla. Tässä on nyt tosiaan se koppa ja tuolla on tiiviste. Tosiaan tiivistekin pitäisi aina uusia, kun tämä koppa avataan, eli tässäkin tapauksessa tiiviste on nyt revennyt. Ja täällä on tosiaan nyt tämä variaattori ja tässä on tämä hihna. Tämä hihna on yllättävän hyvässä kunnossa, että luulisin, että olisi ollut huonompi. Tuo on ilmeisesti jossain välissä vaihdettu. Mutta niin kuin näkyy, täällä on aika paljon lämpöväriä tässä. Miksi tätä nyt sanois, onko tää nyt takavariaattori vai mikä tää on? Elikkä se on käynyt kyllä aika kuumana. Täällä on varmaan poltettu kumia ilmeisesti. Täytyy tosiaan tätä irrottaa nytten variaattorin tää lautanen. Ja se lähtee tosiaan ihan vaan tällaisella ruuvin vääntimellä esimerkiksi. Tai sitten sen voi vaan pitää paikallaan jollain työkalulla, mitä näihin saa. Elikkä täytyy tää etuvariaattori tästä nyt vaan ottaa irti. Ja näin, sieltä tippuu ne osat ja täällä on tosiaan sitten tämä, onko tämä startin nyt tää ratas, se kuuluu tuonne. Takavariaattori irti ja se lähtee tosiaan, kun pitää vaan kädellä kiinni tosta ja sen jälkeen lähtee tää systeemi tästä. Ja täällä on tällaista vähän töhnää, se täytyy nyt putsata sieltä ainakin. Täältä lähtee tosiaan tää hihna vaan irti, näin. Nyt kun tää on irti, kannattaa tarkistaa, että tää on hyvässä kunnossa ja hyvältä näyttäis. Täällä on myös akseli on hyvässä kunnossa, siinä on hyvin voitelua ja täällä ei mitään ylimääräistä töhnää näytä olevan. Tässä on tosiaan tää vanha hihna, ei tää nyt ihan mikään mahdottoman huono ole, elikkä tälläkin olisi ainoa vaikka kuinka ja paljon, mutta vaihdetaan tää nytten, kun otettiin koppa auki. Seuraavaksi laitetaanpa uusi hihna paikallaan, elikkä vedetään se paketista ja lyödään se tuonne kohdilleen. Ja tosiaan uusi hihna laitetaan vaan niin, että lyödään se tänne väliin, näin, noin, ja sitten lyödään vaan toi takavariaattori paikalleen ja katsotaan, että se hihna on siellä välissä kunnolla. Sitten kun takavariaattori ja hihna on paikallaan, niin lyödään tää hihna vaan tänne eteen. Ja tosiaan jos ruuvin vääntimellä vääntää, niin kannattaa sillä varovasti vääntää, että ei mene kierre sitä hajalle. Mutta näissä on nyt onneksi aika hyvät kierteet. Eli Onskan kanssa laitetaan kiinni toi takavariaattori ja sitten etuvariaattori ja sitten vielä tarkistetaan, että homma toimii ja näin. Nyt siellä on tosiaan hihna sekä molemmat variaattorit paikallaan ja ne on vedetty nyt tarpeeksi kireelle, että ei putoa varmasti. Ja nyt on vielä hyvä hetki tarkistaa, että kaikki pyörii. Tosiaan kun näissä on sähköstartti yleensä, niin kannattaa nyt kokeilla vielä, että muuta hommaa ei ole enää jäljellä kuin variaattorikopan kiinnittäminen, eli lyödään se nyt kiinni. Sinne kannattaisi tosiaan lyödä uusi tiiviste väliin, mutta jos ei uutta tiivistettä, niin sen kun laittaa vaan tiivistemassaa sillä on sopivasti, niin se on sen jälkeen hyvä. Nyt on koppa tosiaan kunnolla siellä kiinni, eli se on nyt ihan kunnolla laitettu. Ne kaikki huonot ruuvit on nyt heitetty pois ja korvattu ne noilla uusilla ruuveilla, että pysyy varmasti ja ne on kans mahdollista avata sitten ensi kerralla. Seuraavaksi vielä voitais kokeilla, että lähteekö se vielä polkaisemalla käyntiin, eli täytyy katsoa aika tarkasti, että kiksin rattaat menee kohilleen, eli joskus toi kiksi saattaa olla huonosti ja silloin se ei ota kiinni tonne etuvariaattoriin ja sit se ei lähde polkaisemalla, mutta nyt se toimii. Ja kokeillaan, että vielä et sähköstartillakin lähtee käyntiin. Nyt on tosiaan onnistuneesti vaihdettu sinne variaattoriin hihna. Ja seuraavaksi pitää vaan laittaa työkalut paikalleen ja sen jälkeen voi lähteä taas tien päälle. Kiitos videon katsomisesta.